Nyt ainakin. No nyt lajeri. Siis laittaa tänne vielä yksi. 10 seconds left. No mä laitan barrikaadille. Joo. Pitäisikö me olla tässä näin just? On muut kohdattua. Siinä on pikkilangassa. C4. Okei. Kato se sitä ovea ja mä katon tätä. Mulla on haulikko tässä. Joo. Mua vaan pelottaa ton sun C4 nyt. Ai nää tuleekin selästä. Tässä on selässä. Ups. Tuosinko mä sun teamcapit oikein? Vittu kun täällä on tää ikkuna. Vittu. Oto arvio. Ihan hemmetistä mitä ikkunat. Ei, siinä tuli vittu tyyppi. Ja sieltäkin ampui yksi, just. Mä en ihan kattonut, että siinä edes oli ikkunoita niinku. Jep. En kiittäisi niinku mitään huomiota, kun on ikkunoita. Sieltähän nyt tietenkin tulee. Ei enää mitään ovia käytä, kun ikkunoita vaan. Mitä ihme pistoolia tuo käyttö? Siinä oli joku tommonen niinku ristinmerkki. Niin mä rupesin, että läheteekö niinku healthia vai poisonia vai mitä? Niin silleen... Vihollisille healthia. Kuumennu oli. Niin. No joo, täällä on joku pro vastus. Kunnon wallhackeri. On siitä vähän dopingia. Located a bomb. 5 seconds. The diffuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the diffuser. The diffuser is now secured. Okay. Yo. Mä menen tästä. Siinä on justiin sen seinätä kautta vielä. Sun oikein. Mistä vituutta on oikein? Siellä olikin kolonius. Pitäis nää plantteja teki tää pommilantia. Mä en tii. Tähän ihme. Aa, sä teet jotain. Protected at all costs. Ups! Kässy se ei. No, oli tarkoitus kuitenkin mennä sitä seinästä läpi. Yes. No! Mä jäin niinku toiselle puolelle. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Työ laitettiin niinku parrikerit tohon, niin mä jäin ulkopuolelle. No mistä se elästäkin tulee? Mä katsoin jostain ihan pikku reiästä niinku ampuu. Okei. Mikkona on tuolla... Tuu tähän, missä mä pääsen. Okei. Mä oon kyllä täällä parvekkeella. Joo, jos mä oon tässä ikkunassa täällä. Pääsikö tänne? Et. No, tuu jotain kautta. No voi, pääsen mä sinne. Oi, siitä ei mukaan pääs. Okei. No, tuu sitten ikkunasta. Se sit mua ei mennutkaan laittaa. Mä vaan hoitelen tällä porukalla. Mitäs tuolta ne? Okei, mikä myrkky taas on siitä päässä? Onks mua päin? En ampunu. No se on siellä huoneessa. Se kyllä ei oo ampunut tois. Saisköön tästä vaikka? Ei näköjään. Siellä se on, siellä se on. Sweet. Diffuser is online and active. Kunnon piippaa sen. Piip piip piip. Ainakin kuulee, että on plantit. Tai niinku siis silleen purkamassa sitä pommaa. Tässä menee silleen. Nyt tulee se. Nonne! Ehkä vaan porailee. Hyvä väliikö ruumiin ja pöydän välistä. Niin joo, josta vielä selälleen tulee ottaa tyyliä. Hyvä, ettei nähdä varpaat mukana kävijänä. Mä otan nyt tänne, sori. Missä mun C4 oli? Silleen reilu kaveri. Mä rupesin miettimään, mihin mä en mun C4 laita. Kai se... Joo, ei se on tässä. Okei, sieltä tullaan ryppihinnille. Moro. Ja takaa ja... Joo, jumalaut, ne tulee muuten hyvinkin. Joo, ne härryisi sisällä nyt. Op 4, last operator standing. Jee, hyvä. Hyvä jäbät, Ei se vaan juoksus. Sepä siin. Turvallinen meininki sillä. Akbar! Allah Akbar! Oho, sieltä tulee. Mä en kuollut. Miten sä et kuollut siihen?